ei ole minun vikani, että te antauduitte. Se oli kännissä, että on saanut johtaa. Nyt ei ole aikaa kinastella, vaan toimia. Etkö sinä ymmärrä, minkälaisessa jamassa Suomi on? Miksi tulit tänne? Tärkeä asia, ei pysty enää kertoa. Meillä ei ole välttämättä tarpeeksi miehiä siinä. Tappakaa. Ja mä ajattelin, että sä olisit sen armeijan päällikkönä. Puolue! Tonne hyökätään. Onkohan niitä paljon? Ei tietoa. Suomalaiset on perääntynyt, niin ei paljon enää jäljellä. Paljonko niitä on? Ei niitä paljon enää sillä. Orpolan sotilaa! Suuri osa perääntynyt. Se on hyvä. Me saadaan vielä uusi aamunkoitto. Kaikki taudit leviää, mellakat lisääntyy. Jotakin on tehtävä. Mä oon päästänyt perusta puolueen, jossa me otamme hartalla valtamme laillisesti. Seppola penkele! Takasiin! Jos aina kysyt, onks mä tässä mukana? En ole! En lähde tähän hullun pyllyyn enää uudestaan! Hyvä on, jos et ole mukana. Ylös! Katkoa se ja ammu! Suurhartolan aamunkoitto.